19 ja puoli. Mika Halvarihan työntää neljäntenä, joten siihen me ehdimme jo hyvin mukaan. One more question, Marie-José. Esitys oli aika kalpea. Halli maailmanmestari tämän kauden maailmantilaston kakkonen, 21.50. Mies, joka koki oman pienen kiiras tulensa karsinnassa. Ensimmäinen yliastuttu, toinen 19.36 ja kolmannella paukat ja sitten reilusti yli karsintarajan. Tämän kauden kilpailuissa hän on pysynyt jatkuvasti kauden vanhetessa 21 metrin paikkeilla. Jos sellainen tulee nyt ensimmäisellä, niin siinä on sitten pantu seuraavat miehet aika kovan koetuksen edelle, koska se olisi avaus, joka veisi kyllä monen mielestä rauhan jonnekin muualle. Mika Halvari, nyt on valttikortti sinun käsissäsi. Se painaa 7 kiloa 260 grammaa ja paukauta nyt sinne 21,5 metrin paikille, niin peli on sillä, ei nyt selvä, mutta aika lähellä sitä. Noin! Ei 21, mutta samoille lukemille Buderin kanssa. Kyllä Mika menee edelle. Selvästi menee. Se on 20-20. Oli kuitenkin hyvä, että tuli tällainen erinomainen avaustyöntö. Se antaa varaa nyt sitten vähän riskeerätä jatkossa. Brian Työnnön 21-47. Pamahtaa valotaululle. Kyllä siinä oli sähinää. Kodinahan kävi heittämässä jo kiekkokarsinnassa. Ja itse asiassa sielläkin loppukilpa. Kuulantyötä paikalla. Ehkä täällä on sähköä ilmassa niin paljon kuin tämä kuulafinaali meitä niin jännittää. Randy Barnesin ensimmäinen työntö jää reilu kilpailussa. Ja todennäköisesti on vaarallinen myöskin itse kilpailussa. Hän työntää perinteisellä Barry O'Brienin kehittämällä selkäedellä tyylillä. Ja siellä kulla lentää ja lentää 20 ja 21 väliin. Nyt kyllä Mika Halvari menettää kakkospaikan. Kyllä se näin on, mutta kilpailu on vasta ihan alkuvaiheessa. Tässä viedään ensimmäistä kierrosta siihen malliin niin kuin pitääkin. Paukkuja riittää Mikan kädessä vielä vastaamaan tähän ja myöskin John Godinan haasteeseen. Näin on pakko uskoa, mutta hyvä oli Bagacin avaus. 20,5 varmasti on nyt hyvinkin. Freeman, mutta Freeman kolmanneksi. Näin tuomitsi maalikamera. Markus Koistinen, toinen työntökierros kuulan loppukilpailussa. On heikompi kuin ensimmäinen. Ranteteippiä hieman kireämmälle ja magnesiumia kaulaan. Toinen yritys maailmanmestaruuskisoissa 1995. Ärhäkkä pyörähdys, mutta hän keskeyttää yrityksensä. Oliko latausta hieman liikaa? Ja sieltä se räjähtää ja räjähtää pitkälle. Räjähtää pitkälle lähelle 21 metriä. Renkaassa. Nyt lähtee paremman näköinen kaari ja 20 metrin paremmalle puolelle kuula tömähtää ensimmäisellä. Hänellä huomattavasti rauhallisempi ja säyseämpi keskittyminen kuin Virastjukilla. Ja kuula kaartaa yli 20 metriä, mutta ei taida parantaa. Ei taida, mutta tässä saattaa se toinen ja kolmaskin työntö jossain vaiheessa ratkaista sijoituksia. Eli kannattaa työntää hyviä työntöjä, koska tasatuloksen sattuessa lähdetään hakemaan eroa sitten seuraavien tuloksien kautta. Kuula renkaassa. Markus Koistinen, kolmas työntökierros. Tärkeä Koistiselle valitettavasti. Koistinen ei työdä kolmea viimeistä työntöä. Hän on yhdeksäntenä tällä hetkellä 19.34 eikä pysty sijoitustaan parantamaan.
ja Kuula ringissä. Tapahtuu teitä, minkälainen huuto lähtee, kunhan Kuula kaartaa sinne sille alueelle, jonne tiedämme Mika pystyvän. Tällä kaudella siis 21-50. Sen mittainen työtö tarvittaisiin nyt, jotta hän ohittaisi John Godinan. Ja kyllä siinä valmentajallakin on tiukka paikka seurata, mitä Mika nyt tekee. Ja niin se on meilläkin ja niin se on teilläkin ja niin se on kaikilla, jotka täällä paikan päällä seuraavat kisaa. Kolmas työntökierros, Mika Halvari, ja nyt pamahtaa. Aika hyvä, aika hyvä. Se on siinä ja siinä, parantaa kokaa. Ei, mutta se on yli 20 metriä, hän hoitaa Randy Barnesin, koska Barnesin toiseksi paras on 19.47, ja kun tällä on kyllä, 20, sen se auttaa, kyllä. Sen verran se auttaa, vaikka ei tulos paranisikaan. Joten tämä senttipeli jatkuu, se jatkuu kiivaana ja tiukkana. Mutta tästä puuttuu kyllä nyt jotakin pientä säpinää tästä Halvarin touhusta, mitä on totuttu näkemään. 20.19, ja nyt Halvari. John Godina saattaa olla kyllä jo parhaan tykin laukauksensa ulos päästänyt. Ei tästä tiedä tästä miehestä. Vaikka paukauttaisi vielä paremman tuloksen. 22 metriä hän on työntänyt tänä vuonna ja esiintyi aika kylmänä miehenä kiekonheiton aamu karsinassa, vaikkei ylittänyt karsintarajaa, niin jätti heittämisen siihen, kun pääsi aika lähelle sitä. 20 metrin tänä kuulakilpailussa tasatuloksella Mika Halvarin kanssa, mutta Mikan toinen työntö on 20.19 Barnesilla. Toiseksi paras tulos on 19.47 ja johdossa on John Godina Yhdysvallat. 21.47 toisena on Alexander Bagaj Ukraina. Mutta onko enää? Se on siinä ja siinä. Hyvän näköinen Barnesin työntö. Saattaa olla, että Bagajin 20.38 ei enää riitä vertailussa tämän miehen suoritukseen. Randy Barnes Yhdysvallat. Onpa tiukka tasainen kuulakilpailu John Godinan takana. Kyllä. Poikkeuksena Godina. ja Barnes ohittaa. On livahtanut hänen ohitseen 3 sentillä. Ja Bagaj saa kuulansa lentämään yli 20 metriä. Mutta onko se 20.41? Epäilen. Epäilen minäkin. Mutta yli 20, eli Bagaj jatkaa edelleen todella tasaista hyvää sarjaansa. 20.38, 20.23. Bagaj on sellainen eleetön työntäjä, hyvin tasaisen varma aina. Ei juuri kiertele. Me katsomme Mika Halvarin neljännen työnnön. Siitä lähti Halvarin pökkäys. Ja lentääkö pitkälle? Lentää hieman pidemmälle kuin hänen parhaansa. Mutta riittääkö se Bagajille ja Barnesille? Sinne se menee puoliväliin. 20 ja 21 metriä. Meidän mielestämme tietysti liian lähelle tuota 20 metrin linjaa. Ei taida vielä riittää. No lähellä se on. Hyvin lähellä se on. 20.41 on Barnesin tulos ja Halvari 20.33. Ei vielä riittänyt Bagajille eikä Barnesille. Joka tällä hetkellä on kisassa kakkosena. 20.41 erittäin tiukassa taistelussa mitaleista ylivoimaisen John Godinan takana. Mutta tällä ei. Kotsarok työntövuorossa. Hän on työntänyt tasaisen sarjan. Parhaansa ensimmäisellä 19.38 on kilpailussa 8. Ja jälleen sinne hieman yli 19 metriä. Tähän mennessä 19.38, 19.21 koittaa, jolloin Kuulan työnnössä saadaan uusi järjestys.
Godina johtaa 21-47, Barnes kakkosena 20-41, Bagage kolmantena 20-38, Mika Halvari neljäntenä 20-33. Sarja tähän mennessä 20-22, yliastuttu 20-19, 20-33. Kaikki tämä on unohdettu nyt, kun Mika astuu kehään. Unohdettu nimenomaan hänen mielessään. Nyt on tavoite jossain huomattavasti toisenlaisissa numeroissa. Ai, hyvä näköinen, tuli. Hyvin lähellä. Mika Halvari kakkoseksi. Loistavaa. Loistavaa. Mitali on tulossa. Hieno keskittyminen ja teknisesti suuremmoinen työntö pysyy ringissä ja kuula kaartaa sinne 21 linjalle. Kakkoseksi tällä hetkellä ja nyt on vielä sitten se yksi paukku käytettävissä. 20-93 ja Halvari kakkoseksi. Minähän sanoin, että ei luovuta siitä, mikä on kova kunti. Kyllä minä siihen uskoin. Alaspäin. Katsotaan nyt, millaiset paukut hänellä tähän viidenteen työntöön ovat. Särhäkkä pyörähdys, mutta sen vastaukseen Yhdysvaltain Randy Barnes yltää kuulan työnnön maailmanennätysmies. Nopeasti hän lähtee suoritukseensa, mutta vain. Ja Bagage tulee sitten Mika Halvari, Suomi, viimeiseen yritykseensä maailmanmestaruuskilpailuissa. Paukkuja tuntuu vielä olevan jäljellä. Viidennellä meni 20-93, mutta se riittää kakkostilaan. Halvari haluaa tietysti myöskin voittoa, mutta siihen tarvitaan todella työntö. Johtotulos Godina 21-47. Pyörii, mutta 20-20 taitaa olla suurin piirtein tulos, mikä Halvari kiittää yleisöä. Hän on tehnyt rajunilta. Randy Barnes, no niin. Nyt siis tällä hetkellä kolmantena oleva Randy Barnes. ...20-41 on hänen tuloksensa. Ja hänellä on vielä takanaan uhkaaja nimeltään Alexander Bagage, jolla on oma työntövuoronsa vielä käyttämättä tältä kierrokselta. Karsinnassa 21-30, loppukilpailussa 20-41. Ja se jää. Mutta hän ei ole kyllä tänään ollut siinä vireessä, että mitalikolmikkoa pystyisi uhkaamaan. Ensimmäisellä meni mukavasti 20-13, mutta sen jälkeen on ollut vaikeuksia. Sinne 20 linjalle hän saa vielä itsensä kuserrettua. Tässä kuulokilpailussa hänellä Ukrainan Alexander Bagage.